järkee. Mihin mä nyt nää kamatkin laitan? Hei, ihan oikeesti, tää on ihan naurettava. Et sä voi mua tälleen jättää. Tässä ei oo mitään järkeä. Sä oot ihan sikalapsellinen. I love you. I really do. You. That first week in college, I saw you walking around the campus and I thought, who is she? Then the college was over and you came here. And I followed you. All with the hope that one day you will notice me. Joni, just think of me as a boy. No mitä hittoa? Missä sä oikein oot? Mä oon yrittänyt soittaa sulle vaikka kuinka monta kertaa. Mitä? Ei voi olla totta. Ihan oikeesti. Miten se sen teki? Eikä. Ihana romanttista. Miten voi... Oikeesti mä oon niin onnellinen sun puolesta. Okei. Hei, mä menen tonne sisälle. Ja sä saat... Tuu sit perässä. En mä kerro niille mitään. Saat itse kertoa. Okei. Noniin. Yes. Moi. Yes. My wife is a bit of hypochondriac. I promise I didn't attack her. There's no one else in the Trust car. me. He said there is a boy in the garden. He was dancing with the boy. Like this. He was dancing. Calm down, please. This is what he did. Sorry, madam. Don't make a joke with the police again. No, please, trust me. That's true. There is no boy!